Oikein hyvää päivää, hyvät ihmiset. Se on kuulkaas Jyrki, kun pelaa Minecraftia, ja tällä kertaa ollaan näköjään jumissa tässä portissa sitten, mutta ei se mitään, tästä varmaankin päästään jotenkin kätevästi. Mä oon nyt ottanut tavakseni parkkeerata tätä mun ilmalaivaani täällä. Nyt se singahti jonnekin tonne, no niin, nyt se singahti takaisin, joo. Tommosta se nyt ei ole ennen tehnyt, se varmaan oli toi, kun toi rupesi toi Aroma Backup nyt tallentamaan tätä maailmaa tässä samaan aikaan. Mut joo, heippa vaan, mukava kun tulit katsomaan, ja tuolta vähän pilkistää tuommoinen rakennelma, jonka mä olen tehnyt tässä näin, ja me voitaiskin seuraavaksi oikeastaan mennä katsomaan ennen kuin mennään muihin asioihin, niin tässä sellainen pieni lyhyehkö timelapse tästä kyseisen hökötyksen rakentamisen vaiheista.
Jep, kyllä vaan. Eli kyseessähän on siis tämmöinen kasvihuone tai mikä kasvitieteellinen puutarhalaboratorio tämä nyt oikein onkaan. Ja tällä on merkitystä ja tällä on funktio tässä hommassa. Mulla on nimittäin ajatuksena nyt tehdä tästä semmoinen biodieselin tuotantolaitos. Ja biodieseliä tarvitsen nyt lähinnä sitä varten, että mulla on tässä nyt pientä energiapulaa ollut liikkeellä viime aikoina tässä ihan justiinsa pari päivää sitten valmistellessani tätä ja paistaessani kaikkia näitä tiiliä, mitä tässä nyt on, niin onnistuin kaatamaan tämän koko mun tuon nykyisen voimanjakelusysteemin tuolta tyystin, koska se vaan imaisi ne paistouunit sen verran sitä virtaa, että jossain vaiheessa kaatui koko järjestelmä sitten, että se vaan ei toiminut enää oikein, vaikka miten olisi sitä hakannut, ja että siinä se oli hyvin mielenkiintoista, että kuinka siinä sillä lailla pystyi käymään. Onko mulla nyt tämmöinen tilanne oikeasti, että mulla on näin kämäisesti tätä kiveä, kun on mulla sitä täällä, mutta se vaan täytyy nyt ensin muuttaa muotoon X, nämä kaikki tälleen näin, ja toi kanssa noin, niin sitten mulla pitäisi olla tätä, mä nyt vaan mätään tätä tavallista tämmöistä yksitotista koblea tähän, mä aion kyllä myöhemmin koristella tämän lattian ihan silleen kunnolla, mutta että saadaan tässä nyt niin kuin päästään tässä hommassa eteenpäin. Tämä on siis Builder's Wand Extra Utilities 2 modista tämä härveli, mitä mä käytän, eli se on niin kauan kuin sulla on blokkeja inventaarissa, niin se mättää sitä samaa blokkia siihen, ja siihen taisi nyt ne blokit sitten loppua, mutta ei se haittaa, mä laitan vaikka nyt sitten noita blokkeja siihen, ne on vähän erinäköisiä, mutta sille ei ole tässä välissä, tässä vaiheessa nyt oikeastaan mitään merkitystä, että minkä näköisiä ne on. Noin, niin saadaan siihen joku lattia ja päästään sinne askartelemaan. Eli tämä pömpeli täällä alapuolella on nyt lähinnä vaan sitä varten, että mä voin vetää täältä letkuja ja kaapeleita ja infrastruktuuria ja kaikkea muuta. Ja tämä pömpeli, mistä nyt vielä tämä lasikatto on aika pahasti kesken tässä näin. Mä saatan ehkä tehdä tähän vielä jotkut tämmöiset hiekkatiiliset tukikaaret vielä sitten tähän näiden pilareiden kohdalle tähän näin. Mutta tämä pömpeli olisi nyt tarkoitus olla sellainen niin kuin lähinnä kätköpaikka näille puutarhapömpeleille, näille tämmöisille näin, missä voi kasvatella mitä erinäisimpiä asioita. Mä en nyt oikein vielä sitten osaa sanoa, että millä tavalla mä tuun nämä kaikki tähän sijoittelemaan ja laittamaan, mutta noin, pistetään sinne vähän rautaa jauhautumaan. Sieltä tulee grittiä, noin niin saadaan paistettua lisää rautaa. Mulla on tässä, toi uuni glitsaa taas tuolla tolleen, mutta ei se haittaa. Mulla on tässä yksi tämmönen härveli, minkä mä rakentelin tässä jossain vaiheessa joutessani, mikä on todella mielenkiintoinen. Tääkin vie tätä virtaa aika reippaanlaisesti, mutta ei anneta nyt sen häirittää tässä vaiheessa. Siinä on nyt mulla vaan ihan tavallinen hopperi syötty laitteena, ja se pistää tuohon liukuhihnalle aina harkon ja stanssaa siitä sitten tämmöisen iron platein. Ja näitä iron plateja sitten voi käyttää erilaisten blokkien valmistamiseen, tai niitä tarvitaan tässä. Mä nyt pistin sinne kokonaisen stackin menemään noita, koska mä tarviin niitä aika paljon tässä, jos mä haen täältä iron. Niin mä tarviin siis näitä tämmöisiä iron sheet metal blokkeja niiden siilojen tekemiseen, ja mä tarviin näihin siiloihin myös treated wood fenceä, joita mulla nyt sattuu sopivasti olemaan 4 tässä näin. Mun tarvii tehdä lisää. Mulla on aika huonosti nyt tätä wood plankia täällä olemassa, koska näitten tämä valmistusmenetelmä oli tämmönen, että laitetaan ämpärillinen kreosoottiöljyä ja puu lautablokit tähän ympärille, ja siitä tulee sitten treated wood planksia. Ja kreosoottiöljyähän tulee tämän hiilen polttoprosessin sivutuotteena, ja sitä on mulla tässä itse asiassa täysi tynnyri, mutta mun tarvii varmaan kehitellä joku tämmönen vastaavanlainen
kauhea laite, joka pakkaa sen mulle valmiiksi ämpäreihin ja siirtää ne ämpärit sitten johonkin toiseen kauheaan laitteeseen ja niin edespäin, että päästään tässä sitten asiaan. Mutta se projekti saa odotella. Mä luulen, että siihen ei välttämättä päästä edes tässä jaksossa. Eli ajatuksena mulla olisi tässä automatisoida tätä kaiken näköistä tuotantoa, niin kuin tämmöisten asioiden tuotantoa, joita mä tulen tarviimaan paljon, että mun ei tarvitse tehdä näitä käsin, vaan että ne syntyy tässä ikään kuin sitten tälleen automaagisesti suorastaan näiden systeemien sivutuotteena. Mistä ihmeestä sinne tuli tota nikkeliä? Onko se niin, että tämä jauhin aina sitten satunnaisesti jostain ottaa, tai tämä grinderi, tämä mikä murskain tämä nyt onkaan, niin sitten aina satunnaisesti jostain ottaa sitten myös muita metalleja. Se on vissiin ihan mahdollista. Pitäisikö se tehdä tuohon ihan ikkunan kohdalle, jos mä jätän siihen 1, 2, 3 blokkia väliä tai 4 blokkia väliä, ja sitten mä teen sille tämän sen kivialustan tähän näin, niin tämä varmaankin ajaa tämän asiansa tässä. Sitten jos mä nyt tulkitsen tätä ohjetta oikein, niin tämä on vaan tämmöinen, ei tuohon, ei siihen kuin tuonne nurkkaan. Noin. No niin, sieltä siis puuttui yksi kerros tuolta, eli tässä pitää olla mitä 6 kerrosta näitä blokkeja, eli aika paljon. Ja nyt jos minä päräytän siihen vasaralla tonne, jaha, no nyt se ei sitten taas toimi. Mikäs sitä nyt vaivaa, miksei se nyt sitten halua toimia taas? Ihan, no nyt se lähti, no niin, siinä. Sen näköinen on siilo. Eli tässä on se ajatus, että päältä työnnetään tavaraa ja alta otetaan sitä pois. Mä en ole ihan varma, pystyykö tuosta kohtaa ottaan, mutta mä käyn kurkkaamassa, onko täällä, on tässäkin näin, eli mä voin tuon tämän härräkän keskeltä tästä sitten vetästä sitä tavaraa suoraan alas tonne maan kätköihin, niin se käy oikein hyvin. Mä voin tehdä tänne vaan sellaisen huoltotunnelin tähän alle ja pystyttää näitä tähän useamman. Se on just sen näköinen härveli, mitä löytyy maatiloilta ja ties mistä niin kuin tämmöisistä paikoista tälleen näin. Ja siihen mielenkiintoiset putkitukset saadaan. Siellä on tuollainen näköjään oikein ritillä tuolla päällä, mistä sitten menee niin kuin tavarat sisään. Tämmöinen multiblokki, tämä näin. Näitä on toinenkin, sellainen vesitankki. Mä en muista, oliko mulla jossain vaiheessa semmoinen, mutta mä oon ajatellut, että niitä mä voisin rakennella tuonne päälle. Eli mä tuun tätä levyblokkia tarvii vaan aika suuria määriä tässä näin, koska niitä nyt tarvitaan ainakin siis 3 näitä siiloja, ehkä jopa 4. Ja sitten mä oon laskenut, että 4 niitä eri nestesäiliöitä mä tarviin tonne, 1 vedelle, 1 öljylle, 1 sille alkoholille ja 1 sitten valmiille dieselille, että hojaa. Semmoista hanketta pukkaa. No niin, nyt kun ne on siinä, niin, en tiedä, melkein tekisi mieli siirtää ne jonnekin muualle siitä, mutta toisaalta tämmöiset torloskat on aina vähän tiellä jossain, niin ehkä se sopii tähän, että ne nyt sitten on tiellä siinä. Anyway, hauskan näköisiä. Niihin mahtuu käsittääkseni 24 tavallisen chestin verran tavaraa, eli paljonko se nyt sitten tekee oikein? En osaa sanoa. Se selviää, kun ruvetaan pumppaamaan sinne tavaraa. Meillä on kyllä sitten muita hyvinkin tehokkaita säilöntämenetelmiä tässä niin kuin kaiken näköiselle tavaralle. Jos käy ilmi, että noihin ei mahdu riittävästi, niin mä pistän sinne vaan tuon sen vetolaatikoston alle ja päivitän sen sitten niin, että sinne mahtuu sitten oikeasti tuhansia niitä tavaroita, mutta ainakin tämä nyt on komeen näköistä ja sehän nyt tässä saakassa nyt yksi selkeä, oi ei noin kuin
nyt hyvänen aika, saisinko mä siihen nyt jonkun blokin laitettua, semmoisen niin kuin kunnollisen blokin noin, ja sitten vaikka tortsin siihen väliin noin, niin tolla lailla toi oli hukka. Noin. Juu, näihin täytyy varmaan jotkut komeet kyltit laittaa. Mä en ole ihan varma, tuleeko näihin tieto siitä, että niin kuin millä, mitä siellä on sisällä ja kuinka paljon, mutta se varmaan selviää tässä sitten, kun päästään tätä asiaa penkomaan lisää. Mä olen kehitellyt tähän tämmöisen hissijärjestelmän, millä mä pääsen tässä kerroksesta toiseen. Siis tää on muistaakseni Open Blocks Elevator. Eli modi nimeltään Open Blocks, mikä on sitten niin kuin Ender Pearl ja villaa ympärille. Niin sillä saa tommosia hissiblokkeja, ja jos ne on aseteltuna sopivasti päällekkäin, niin niiden pitäisi sitten mennä siinä ihan hienosti tolleen noin, että niitä voi sitten, se on muistaakseni jotain parikymmentä blokkia, mitä sillä voi mennä kerralla sitten aina tällä samalla blokilla tälleen kerroksesta toiseen, ja tää menee nyt tämän tehtaan kaikkiin kerroksiin, paitsi tuonne sitten missään nuo farmit tuolla alhaalla, tai siis nuo mobigrinderit tuolla alhaalla, mutta näihin olisi nyt tarkoitus saada ne semmoiset nestehärvelit kasaan, ja kato just riitti noi, niin mä nyt yritän rakentaa nää silleen vähän enemmän sarjatyönä sitten tähän, että sais nää tehtyä. Ja näissä muistaakseni oli, että näiden piti olla sitten, nää on ihan sama resepti kuin toi siilo, mutta se, että näiden pitää olla siinä neljäkerroksisia, eli tossa olisi nyt 1, 2, 3, niin vielä sitten yksi, kun tähän päälle tulee, niin sen pitäisi olla sen 4. Ja näihin menee 512 ämpärillistä tavaraa, että ihan kunnolla. Jahan, mä oon laittanut mun vasaran jonnekin taas, se on tuolla, niin hurautamma sitä vasaralla kyllä vaan, niin nämä on nämä nestesäiliöt on tämän näköisiä pömpeleitä. Sitten niissä on, näissä muistaakseni on, että sen nesteen voi syöttää tuolta alapuolelta suoraan tästä näin, että ei tarvii vetää putkea tonne päälle. Mutta mä en ole ihan varma, oliko tuolla päällä kuitenkin joku liittymä sille, että sinne saa putken, jos haluaa laittaa. No nyt tää menee ihan pieleen tää mun rakennushomma näköjään tässä, mutta ei se haittaa. On tuollakin näköjään tommonen portti näköjään, että sieltä saa tavaraa sinne sisään. Jaha, multa loppu taas tää sheet metalli kesken. No niin. Siinä olisi nyt viimeinen noita. Mä en tiedä, tarviiko tonne tehdä noita nyt vielä lisää sitten, mutta tässä päästään sitten harjoittamaan mielenkiintoista putkitusta, että millä tavalla nämä hommelit saadaan, ja tarviinko mun rakentaa ehkä sitten noita pumppuja, mikä mulla on tuolla puksuttamassa, tuolla vedessä keräämässä, siis tuo härräkkä tuolla noin, niin mä luulen, että mä pystyn siitä pumpusta vetämään letkut tänne ylös, että mä saan nyt ainakin yhteen sitten vettä. Onkohan toi joku systeemi, joka näyttää paljon, kun siellä on sitä tavaraa. Näihin pitäisi mennä 512 ämpärillistä tavaraa, mikä nyt ei sinänsä ole kauhean paljon, mutta toisaalta se on myös aika hulvattoman näköinen systeemi. Mäpäs käyn nukkumassa äkkiä tässä välissä, että saadaan vähän päivänvaloa tähän näin, niin mä käyn sitten kurkkaamassa tuolta ulkopuolelta, että millekä tämä systeemi oikein näyttää. Itse asiassa mä pääsen nyt vissiin, ei kun nyt mä menin liian alas. No niin, osuus nyt siihen. Noin, nyt pääsee näkemään täältä, että mille toi näyttää toi systeemi tuolla katolla. Mä en tiedä, oliko siinä saattoi olla siinä mun timelapsissa tässä alussa. Mä kuskasin tosiaan näitä hevosia tänne, koska niitä on täällä ihan pilvin pimein. Niitä on vieläkin tuolla pitkin vaikka kuinka monta. Mä luulen, että mun tarvii niille heppasille jonkunlainen tallisysteemi tässä jossain vaiheessa rakentaa.
Mulla on tästä ajatuksena semmoinen, että tämän tehdasalueen on tänne pystyttänyt joku tämmöinen hillitön patruuna, Tumpellan tehdasalue, ja patruunalla on täällä varmaankin myös koti. Tässähän on siis tästä tosi hienoa vuoristomaisemaa tässä vieressä ynnä muuta, ja sitä on itse asiassa lisää tuolla tuon tammimetsän takana. Tuolla löytyy vaikka minkä näköistä kukkulaa myös, että tässä on varmaan jotain mahdollisuuksia rakentaa tuonne päälle jonkunnäköinen palatsi, ja sitten tähän alas, mä nyt vähän olen niin kuin päättänyt, sen takia mä ne hevoset tähän kuskasin, että tähän ehkä tulee sitten joko näin päin tähän tai näin päin tähän näin, semmoinen hevostalli. Mulla on siitäkin semmoinen ajatus sitten, että millä tavalla se rakennetaan ja miten se tulee, täytyy joku hyvä design sille kehitellä tässä sitten jossain vaiheessa, että minkä näköinen systeemi siitä kehkeytyy oikein. Mutta joo, tässä tämä infrastruktuuri alkaa nyt pikkuhiljaa muotoutua tähän näin. Katsotaan, minkälainen lägigeneraattori tästä nyt sitten lopulta oikein kehkeytyy, että pysyykö mun tietsikka käynnissä enää niin kuin tämän kaiken tavaran siirtelyn ja muun roinan kanssa, mutta niin se jää sitten nähtäväksi tässä nyt varmaan itse kullekin. No niin, kyllä vaan toi näköjään näyttää sen, että paljonko siellä on sitä tavaraa, se pikkuhiljaa nousee siinä, tuo pumppu tekee tuolla työtä. Mä kytkin sen nyt vaan tohon samaan pumppuun, mikä tuolla on. Se tulee nyt tällä kertaa ikkunasta sisään ja sitten se menee typerästi lattiasta läpi ja kiertää mutkan tuolta, että putkitusta varmaan tässä pystyy vielä ja se näyttää lukeman millibaketteina, eli siellä on nyt 75 ämpärillistä ja sinne menee 512, että se pumppaa sen varmaan tässä ihan täyteen. Sitten tästä varmaan samasta jakeluletkusta voidaan sitä sitten ottaa. En tiedä, onko tämä nyt kahden tarpeellista, että täällä on tätä vettä, mutta ainakin se nyt on testattu, että tämä systeemi toimii. Mä luulen, että sitten erinäisten öljyjen tallentamiseen tämä härveli tässä tullaan ehkä sitten tarviimaan enemmän tätä systeemiä. Itse asiassa näitä on tavallaan niin kuin yksi vähän, jos vielä ajatellaan sitä, että mä haluaisin sitä kreosoottiöljyä pumpata tänne myös, mutta en jaksa murehtia nyt sitä. Se voi olla, että mä sitten vaihdan jossain vaiheessa tämän vesihärvelin jonnekin muualle, esimerkiksi tonne jonnekin noihin rakenteisiin tai muuta tällaista. Mutta no, joka tapauksessa jokin saatiin nyt toimimaan jo heti kättelyssä, niin se nyt on jo jotain puolivoittoa tässä näin sitten vielä. Aha, okei. Mutta nyt toi on toi torloska on tossa niinku eteenpäin. Onkohan tässä nyt joku graafinen glitsi, koska toi nyt yhdistyy kuitenkin tohon ihan niinku siellä nyt kuuluisi ollakin tommonen systeemi. Ja sitten tää nyt taas oli, vai pitääkö tämän tulla tähän näin? Kyllä se yhdistyy siihenkin näköjään. No joo, anyway. Tämä projekti on varmaankin semmoinen, että mulla menee tässä niin kuin koko viikko oikeasti pähkäillessä tätä, että tämä nyt uhkaavasti näyttää, että tämä ei valmistu nyt tässä niin kuin mitenkään lähiaikoina tämä homma, että tässä vähän sitten kaikki mahdolliset asiat seisoo siihen saakka, kunnes tämä projekti rupeaa kulkemaan, niin mä ajattelin, että tässä välissä voisi katsoa semmoisen jutun, kun mulla on täällä mun Ender
säkissä. Itse asiassa mä lykkään tästä nyt tätä aiheeseen liittyvää rytöä nyt tonne jonnekin mahdollisimman paljon pois tästä näin tieltä pyörimästä noin. Noinkin saamme, ei kun toi ei kuulu tonne, kun sitten noin menee tonne. Täällä on näille paikat täällä näin. Mutta mulla on täällä siis Lava Charm ja Fire Charm ja Wing Charm ja ties mitä tämmösiä charmeja tälleen jemmossa. Sitten mulla on tämmönen kakku ja sitten mulla on täällä isoja punaisia sydämiä. Ja niin kuin nyt näkyy, niin tähän ruudun alareunaan on syntynyt jotain tommosia jänniä kuvioita lisää tohon mun sydämien ja haarniskoitten päälle. Ja ne tulee nyt jostain näistä charmeista. Mä en nyt muista, mistä kaikista nämä on peräisin. Tää on vissiin Baublesta. Baubles on semmonen, ei kun tää on Random Thingsista, mutta siis se on Bauble yhteensopiva. Kun tuota niin, ja nämä on syklikistä siis nämä charmit. Ja sitten tämä oli tuo, tää on vissiinkin se, joka tekee tän. Joo, siis tää tekee tommosen noin. Nämä on semmosia, mitkä suojelee mua, eli ne on tavallaan tämmöisiä lisäpanssarointeja tai tämmöisiä, jotka sitten suojelee mua kaiken näköiseltä laavassa uimiselta tai tippumiselta. Wing Charm on muistaakseni, että se sitten hidastaa mun tippumisvauhtia, eli jos mä tipun jostain tosi korkealta, että mulla on niin kuin jotain mahdollisuuksia selvitä siitä hengistä. Mutta sitten tämän pitäisi olla semmoinen systeemi, jos mä syön tämän kakun, niin kuuluu ärsyttävä ääni. Ja sit mulla pitäisi olla täällä tämmönen C-kirjain, eli mä saan tämän sen täyden crafting-systeemin tähän mun inventaarin tueksi. Nämä taas on, näitä mä oon löytänyt siis noista tuota niin kaiken maailman chesteistä tuolta, kun mä oon kolunnut ja louhinut tuolla pitkin ja harrastanut kaivostoimintaa ja louhintaa. Koska se nyt ei ole kovin mielenkiintoisen näköistä, kun yksi menee maan alla hakkukädessä ja tekee isoa reikää sinne, niin mä en ole niitä pahemmin kuvannut tässä, mutta mä oon muun muassa tässä, kun on tämmöinen hirveä ravine tuolla noin, niin mä oon käynyt tuolla alhaalla koluamassa tämän lähiympäristön kaikki luolat läpi, että mitä sieltä löytyy, ja näiden sydämien pitäisi sitten tuoda mulle, sieltä yksi sydän muuttui oranssiksi, eli tämmöinen toinen kerros tavallaan tätä niin kuin terveyttä tähän näin, eli nyt mun pitäisi pystyä ottamaan 4 sydäntä enemmän damagea kuin aikaisemmin vastaan. Toi on kyllä nyt niin, mä en nyt oikein tiedä, onko tää nyt kahden hyödyllinen, mutta anyway. Sitten vielä lisäksi, mulla on täällä siis tämä Baubles-modi, mikä on tämmönen uusi lisäys tähän systeemiin, mihinkä mä voin itse asiassa kaikki nämä tavarat sitten heittää. Toi ei nyt mahdu tonne, mutta ton täytyy vissiin olla oikeasti sormuksessa, mutta nämä niin kuin syklikin härvelit voi olla niin kuin missä tahansa slotissa tuolla Baublesissa, niin että ne eivät siellä niin kuin tavallaan sitten vie multa inventaaritilaa, eli tämä on tämmöinen erillinen inventaarihärveli sitä varten, että mä voin sinne kätkeä kaiken näköistä tämmöistä Bauble-yhteen sopivaa systeemiä, ja tämä nimi Bauble on semmoinen, että jos mä nyt olen oikein ymmärtänyt, niin Bauble on englannin kielen sana, joka tarkoittaa tämmöisiä koruja tai sormuksia tai tämmöisiä jalokivimöllyköitä, joita ihmiset itseensä ripustaa kiinni. Mä malliksi laitoin tuohon vähän putkia, että millä tavalla saa näitä kuljettimia tänne nyt sitten rakennettua. Liukuhihnoja mä en halua ruveta vetämään tämmöistä matkaa, vaikka tämä nyt ei sinänsä kahden pitkä matka ole, mutta se on sanottaisiko, että riittävän pitkä. Että tuota, niin se voi ruveta aiheuttamaan ongelmia siinä. Mulla on täällä kehitteillä tämmöinen uraanivoimalaitos, jonka on tarkoitus tuottaa virtaa noille yläpuolella oleville puutarhatötteröille. Täällä on putkitukset jollain mallilla, ainakin nyt tämmöinen alustava, että vettä tuodaan tästä etupuolelta päinvastoin kuin alun perin ajattelin, ja sitten tavarat otetaan täältä takapuolelta, ja mä luulen, että näihin tarvii tähän kohtaan näin laittaa joku kirstu tai arkku tai joku sellainen, että saa tuota niin siihen inventaarin, mistä nämä putket pystyy paremmin ottamaan tavaraa ulos, mutta mä luulen, että näillä samoilla putkilla voidaan tuoda näihin, kun näihin voi siis tuoda tuota bone mealia myös, niin semmoinen, että mä saan ehkä sen automaattisen bone mealin jakelun myös sitten, että ne saa lannotetta ja toimii tehokkaammin. Mä luulen, että mä yritän ensimmäiseksi saada tämän puolen nyt muutaman näistä edes toimimaan ja tuottamaan niitä tavaroita, mitä oli tarkoitus säilyä tuolla noissa
siiloissa, mitä mä tonne rakensin, mä pistin yhteen siiloon malliksi yhden putken tonne ihan vaan katsoakseni, että kytkeytyykö se tonne päälle, ja se nyt ainakin tässä vaiheessa näyttäisi, että se kytkeytyisi sinne ihan oikein, että sinne ei varmaan tarvii mitään laatikkoa laittaa tai muuta tämmöistä väliinventaaria, jotain kreittiä taikka muuta semmoista, mitä mä oon käyttänyt näissä muualla. Mutta mielenkiintoinen projektihan tästä kehkeytyy, plus että sitten näissähän oli, että näistä puutarhatötteröistä pystyy ottamaan tuoltakin pohjasta jotain tavaraa ulos tai tuomaan sisään, että se jää nähtäväksi. Mä tuun tarviin ihan hirveän määrän näitä putkia tähän näin, että saataisiin niinku mitään tehtyä, mutta ei se mitään. Mä luulen, että tässä alkaa olla tällä jaksolla aika reippaanlaisesti jo mittaa, kaikki ne ihmeellisine systeemeineen sun muineen, ja mä jatkan tätä projektia varmaan niin, että mä tässä viikon parin aikana iltaisin puuhaan tätä näin, koska nämä putkien vetämiset ja muut tämmöiset vaatii nyt paljon enemmän ajatustyötä kuin mihinkä mulla tällä hetkellä on aikaa ja viitseliäisyyttä, mutta mä sanoisin, että tää hanke on kuitenkin todella hyvällä alulla. Mulla on viljasiiloja tuolla, tai siis noita tommosia siiloja, mihinkä voi kätkeä tavaraa. Mulla on tuolla päällä, tuolla noin, on noita tankkeja. Mä tarviin niitä itse asiassa lisää vielä, mutta toi yksi on täynnä ja sen näkee, kun se on sininen, että siellä on vettä ja se pumppaa sitä tuolta hienosti. Elikkä homma toimii monellakin tavalla tässä näin, tää teollisuussysteemi tässä pikkuhiljaa kehkeytyy. Mutta hei, tää on tiettäkö, modatun Minecraftin pelaaminen on tämmöstä näin, että kaiken näköisten asioiden tekeminen vie ihan tolkuttomasti aikaa, mutta sitten kun ne on tehty, niin kaikki hommat tapahtuu vähän niin kuin automaattisesti sen jälkeen. Eli tää on tämmöistä omanlaistansa askartelua, tää on vähän toisenlaista Minecraftia pelata tämmöistä. Mutta ei se mitään, mä luulen, että tää jakso alkaa olla nyt tässä. Kiitoksia tosi paljon seurasta, kun olette tulleet katselemaan, kiitoksia kun olette tykänneet näistä jaksoista, kiitoksia kun olette kommentoineet, jatkakaa samaan malliin, sitä ei tykkää nappiakin saa painella. Jos ei tykkää, niin sitten ei tykkää, eihän sille mitään mahda, ei ole pakko tykätä. Mutta jatkakaa samaan malliin, kommentoikaa, tykätkää ja tilatkaa ja pitäkää hauskaa ennen kaikkea. Heippa!